harjoittelu jatkajia on parikin kappaletta. Kiekko pomppii, pomppii. Laukausta tulee ja siellä on ja nyt on sisällä. Nyt se on siellä vihdoinkin. Nathan Barrett on siinä maali edustava loppuun lopuksi viimeisenä pelaajana sutimassa kiekkoa maaliin. Siellä katsoinko minä väärin, näytti niin pahasti, että olisi jopa potkaissut, mutta nähtävästi ei. Tormi saalistetaan, Tormi nostaa kuitenkin kiekon Märe uudelleen poikki kentän työssä. Sitten lähtee laukaan ja Märe tilaa! Yrittää päästä kentältä pois, mutta Rajamäki tulee siinä vastaan. Eli meillä on vaihtoehto hyvä karvaa Suomiselle ja nyt on Suominen antaa hyvää syötä Barrettille ja tämä! Oi kun veivaa! Hienosti kiekon sisään. Siinä oli kyllä ammattimiehen näyttää siitä, miten maali tehdään. Suominen loistava karvaus siniviivalla ja siitä malttaa odottaa hetken aikaa ja TP muista aloitusten. Kisuso, aloit keskelle ja näin pääsee jälleen nousemaan.